Mä oon aina ollut kiinnostunut väreistä. Mulla on muotoilualan koulutus ja jos joku olisi sanonut mulle muutama vuosi sitten, että mä oon joskus töissä kemian teollisuuden alalla, niin en olisi kyllä välttämättä uskonut. Mä oon tosi paljon oppinut näiden vuosien aikana ja on päässyt tosi mielenkiintoisiin projekteihin mukaan. Ja yksi niistä on ollut tää musiikkitalo. Olen ollut talossa jo 12 vuotta. Kyllä kai se on aika pitkä aika tänä päivänä. Yksi tärkeä tekijä mun uran aikana on ollut työkaverit. Monesta työkaverista onkin tullut hyviä ystäviä myös työn ulkopuolella. Ja vaikka yritys on kasvanut ja kansainvälistynyt viime vuosina, silti meillä on mukava perheenomainen tunnelma työpaikalla. Perheyrityksen arvot välittyy kyllä hyvin myös työntekijöille, että se toiminta on vähän semmoista pitkäjänteisempää ja se on tosi kiva juttu kyllä työntekijöiden kannalta. Meillä myös asiakassuhteet on tosi välittömiä ja onkin päässyt tekemään töitä oikeastaan koko ajan asiakkaiden parissa. Monet asiakkaat on jo tuttuja pitemmältä ajalta ja asioita tehdään enemmän aidosti yhdessä.